jopa koko kauden kiinnostavimmista ja vallattomimmista haastatteluista. Ilman paras Mikko Max Åsten pääsee ääneen nyt. No jaa, aamulla päätettiin, että joko löydä ihan läskiksi tai taistella sitten ihan tosissaan. Ilmeisesti jälkimmäinen vaihtoehto tuli nyt kysymykseen. No joo, et en tiedä mitä Tapparakopissa päätettiin. Ja pelejä, ja nyt sä oot ruvennut kaivaa tonne vielä noita no look passeja. Mä huomasin, että tosta tuli jo yksi. Ai sä näit se, hyvä, että joku nähtiin. Mitä on tapahtunut? Jantta kuulee, en osaa sanoa, en mä tiedä. Nukkunut hyvin, syönyt hyvin. En mä tiedä. Kyllä se muutama piste sarakkeessa kun on, niin kummasti sitä itseluottamusta aina löytyy. Nyt on treeneissä on helppo heittää jättyä ja olla ihan treenikretski, mutta pelit on sitten ollut vähän eri juttu.